No niin, ja sitten on taas Ensen pelivaihteeksi vuorossa. Wolves vastaa Ense Asus ROG. Tällä kertaa on Ensellä oikeat sponsoritkin merkittynä tänne peliin. Ja nyt siis ilmeisesti puukkokierros tällä Kobles otetaan. Tän pelin piti alkaa puoli tuntia sitten, mutta se alkaa ihan vasta nyt. Ja tämähän sopii meille oikeastaan ihan hyvin. Ei mikään ongelma se, että päästiin tähän peliin vielä mukaan. Vaihdettiin vielä oikeet sponsoribannerit tähänkin striimiin. Niin nyt sitten voi tätä näyttää. Nyt katsotaan sitten mitä täällä oikein tapahtuu. Täällä Sunny ainakin kovasti yrittää huntaa nyt sitten täällä Persyä ja SMF onnistuu. Sitä SMF itse asiassa pudottaa nyt vaan Persy, sit pitäis vielä... Oho, noin! Hyvää duunia, pojat. Hienon näköinen puukkokierros ja siitä nyt sitten vielä viimeinen äijä eli Niko alas ja näin Ense voittaa puukkorundi, pääsee valitsemaan aloituspuolelle. Ja kumpis tässä nyt sitten odotetaan? CT-puoli. Natu on coachina tällä hetkellä pelissä. CT-coachina ja siellä ilmeisesti Gravity toimii nyt tällä hetkellä Observerina, mutta se ei nyt kauheasti meitä auta, että siellä Observeri on. Mutta näin nyt sitten mennään ensimmäiseen kierrokseen. Ja katsotaan nyt sitten mitä ensimmäisessä kartassa tapahtuu. PO2 pelataan nyt siis tosiaan tässä ottelussa. Ja siellä nyt sitten Ense vastaan CPH Wolves, vai oliko tää PO2? Kyllä, Cobblestone ja Kasse. Ense yllättäen otti Inferno ensimmäisenä karttana sieltä pois. Ilmeisesti todettiin äskeisen pelin jälkeen, että ei nyt ollut ihan sellaista mitä piti. Ja nyt sitten kokeillaan uudestaan. Ja nyt sitten täällä Stonde valmiina ja Stonde ei ole riittävän valmiina. Snappi tulee ja pudottaa sitä Stonde ja näin mennään 5-4 vastaan ja yksinään on Xarte täällä A-saitilla. Missäs nyt on backup tällä hetkellä? Juho on tuolla linkissä vielä. Tai hypystä vasta nyt tällä hetkellä tulee. Xarte on kyllä tosi vaikeassa paikassa tässä. SMF ja Persy tulee sieltä ja SMF pudottaa sitä Xarte. 5v3 nyt sitten. Oliko niitä kittejä kellään Ensen pelaajista? Toivottavasti oli. Mutta ei tiedä mihin ne putos ja näin. Nyt siellä vaan Wolvesi clean sweepaa tähän pistolikierrokseen. Ei nyt oikein Ensellä vielä lähtenyt tääkään peli käyntiin, vaikka siellä on varmasti kyllä käyty melkoisia keskusteluita tossa äsken. Edellisten tai edellisen pelin jälkeen. Ei ollut ihan sellaista mitä piti. Nyt kokeillaan sitten uudestaan. Ja toinen kierros. 1-0 CPH johtaa ja Tabu ottaa 2, mutta Juho pudottaa Tabun ja tosiaan ei siellä ole suojiakaan tällä hetkellä Ensen pelaajilla. Tässä nyt Snappi sitten vaan yrittää Mäkkynkillä laulattaa sen verran menevään mitä kerkeä. Juho sitten viimeisenä kärähtää ja sieltä Tabu saadaan pudotettua, mutta ei sitä Enselle enempää. Tietysti ei ollut minkäänlaista ostoakaan tuolle kierrokselle, eikä kyllä tällekään. Ja nyt sitten mennään kolmanteen 2-0. Ja aika hyvä kontrolli kyllä Wolvesilla nyt sitten tästä ensimmäisestä kierroksesta. Nyt sitten katsotaan mitä tapahtuu, kun sieltä lähtee Ense painaa taas uudestaan tonne slopeen ja Tabu ottaa sitten 2. Tonde tulee pudottaa Tabun, mutta täällä jälleen kerran niin Tabu kärähtää sen jälkeen kun ottaa 2 fragia ja sitten taas kierros loppuu siihen. CPO kerää tuossa rahaa oikein kunnolla. Tabullekin tuli pankki oikein kerralla taas kunnolla, kun otti tuossa 1200 molemmilla kierroksilla. Vaikka kärähti, niin hyvin tuolla ostolla kuitenkin sitä rahaa saa. Ja Snappi ostaa itselleen Avikan sieltä nyt sitten. Stondella myös Avikka. Nämä mennään 4. kierrokseen ensimmäinen rundi. Stonde valmiina. Ja Wolvesin hyökkäys sieltä mahdollisesti sitten kohta tulossa. Ja siinä Stonde joutuu lähteä vähän puolustusasetelmiin, kun sieltä rupeaa kaverit pikkuhiljaa vyöry kohtiin. Ja Xarte pudottaa siitä nyt sitten, ei vaan Niko pudottaa Xarte, mutta Stonde pudottaa siitä Niko ja nyt sitten saadaan 4-4 tässä kohtaa tää tilanne samaan aikaan. Sieltä sitten keskiovelta tullaan apuihin ja nyt sitten Stonde on täällä haastamassa 2 äijää linnan puolella. Pudottaa Persin siitä ja SMF seuraavana. Allu sieltä nyt sitten tulee ovista läpitte ja SMF ei näköjään sinä Alluun kerkeä spottaamaan, mutta Snappi kerkee. Snappi pudottaa 3-2 kuitenkin edelleen suomalaisille. Ja nyt vaan sitten Ense rauhassa. Stonde on tippunut jo aika heikoille 13 HP:seen. Nyt tulee savu, mutta se ei suojata pommia. Ja nyt sitten vaan SMF tulee hakea sen pommin. Stonde näkee, että se pommi lähtee ja näkee myös, että kaveri ei tuu siitä tähtäimiin. Kuulee, että kuitenkin jotain liikettä on. Juho yrittää sitä spottaa edelleen. 37 sekuntia aikaa ja Snappi siellä ampuu Avikalla sunnuja jalkaa ja ei näytä hyvältä kyllä sitten kuitenkaan tää homma.
Nyt Sunny lähtee sinne B-saitille. Kaikilla 17 HP:lla. Juholla on kuitenkin kitit onneksi vielä. Juholla on täydet HP:tkin. Ja siitä heitetään poppivaloa lätäkköä samaan aikaan, kun Stonde spottaa sinne SMF eikä saa pudotettua. Sunny ja Juho vastaa SMFin snappi. Ja Juho on tulossa nyt sitten tuolta linnan puolelta, että kylkeä snappi taas sitten oottelee, että josko Juho tulisi sinne lätäkköön. Sunny täällä yrittää sitten löytää itselleen sellaista hyökkäyspaikkaa, mistä pääsisi vähän pelaamaan. Ja Sunny kärähtää. Juho yksinään. Pudottaa SMFn, Juholla vielä täydet HP:t ja nyt vaan sitten snappi. Tuleeko sellaista kulmasta yllättämään, että Juho tässä ei saa esimerkiksi pommia purettua vai kerkeekö snappi nyt edes estämään Juhoa purkamasta pommia? Juho on siellä kulman takana. Tee siinä nyt sitten mitään. Juho saa muuten tän defusen kiinni. Kyllä! Hyvä Juho! Mahtavaa! Snappi siinä ja menettää vielä avikkaansa. Juho pelaa tän tilanteen aivan täydellisesti. 3-2 siinä meinataan hävitä jo ensille, mutta Juho menee vaan ihan kylmän viileesti kulman taakke piiloa ja painaa F:n pohjaa. Tai en tietysti, ei varmaan, ehkä toi defaultti. Pomminpurkunappi meikäläisellä on kodin onnena, tietysti F:ssä usein käy, kuinkas muutenkaan. Mutta joo, siitä kierrosvoitto ensille ja hyvä Juho. Hienoa pelaamista 4 kierroksen jälkeen. 3-1 kuitenkin nyt sitten Volvesin johto. Ja pommi saatiin kiinni, rahaa jää tälle kierrokselle ihan täydelliseen ostoon ja ehkä vielä siinä seuraavaankin pystyy sitten ostamaan. Allu on täällä valmiina puolustamassa. Tuleeko sieltä se hyökkäyskohta mahdollisesti? Ehkä ei. Ja siellä vaan ootellaan. Juho ja Allu. Molemmat B-saitilla venailee vaan, että mitä tapahtuu. Juho täällä edelleen oottelee, että mitä tapahtuu. Mä en oikein tiedä, mitä tässä nyt oikein Volvesi pystyy tekemään. Joutuu lähtee haastaa. SMF putoo ja Nikokin meinaa kärähtää. Niko kärähtää siis, Sunny ottaa fragi. Ja näin, mitä teet? Et pysty tekemään yhtään mitään. Ja Xarte ja Stonde täällä oottelee. Nyt sitten vuorostaa Asatin puolella. Snappi vastaa Stonde. Ja Stondella on kädet hereillä nyt taas vuorostaan. Siitä avauspikki Stondelle tähän rundiin. Katsotaan tuleeko vielä lisää. Tabu yrittää samasta kulmasta vuorostaan ja ei se auta, että sä tuut kyykyssä, kun sun pää on suoraan siinä tähtäimen kohdalla. Ja siitä Allu hoitaa homman kotiin vielä pudottamalla persu ja näin otetaan ihan täys clean sweep tälle kierrokselle. Volvesilla oli siis ihan hyvin rahaa vielä ostaa tolle äskeiselle rundille, nyt tosta vähän huonommin. Ostetaan sieltä, forsetaan ja sitten säästään seuraavaa, jos tää nyt hävitään eikä saada pommia kiinni. Ja näin mennään. Kierrokseen numero 6. 3-2. Volvesin johto edelleen. Ensillä kuitenkin ihan hyvä tilanne. Juho tuolta nyt sitten vähän heittää molotovia tonne hypyn yläpuolelle. Ja siellä oottelee edelleen, että mitä tapahtuu. Volvesi joutuu ottaa pikkasen tempoa pois tästä pelistä, ei oikein nyt keksi mitään sellaista ratkaisua, millä nyt saisi tässä ensin ihan kauheasti kiusattua ja yllätettyä. Juho vähän pakittaa passiivisempaan paikkaan. Niko ja Persu lähtee nyt tällä kertaa sitten vuorostaan yrittämään. Niko kärähti viime rundilla tähän samaan paikkaan. Nyt ei saa kyllä Juho sitä pikkiä. Nyt täytyy sitten Sunnynkin vähän lähteä kääntää tonne hyppyyn kohti omia tähtäimiä. Taitaa Allu kuitenkin. Ei vaan Allukin pitää sinne itse asiassa. Ei kukaan kato tonne platalle, mutta ei sieltä nyt ilmeisesti tällä hetkellä ketään tuu. Tässä on vähän näitä ensin ongelmia justiinsa pystyy näkemään. Että voisi kaveri tulla ihan hyvin tonne platalle yllättämään. Ja sitä ei tietäisi kukaan ennen kuin olisi liian myöhäistä. Nyt Allu sitten kuitenkin kääntää sinne päin ja Sunnu kattelee tota hyppyä edelleen. Ja nyt sinne on tulossa platalle kaverit. Savu rupeaa sitä pikkuhiljaa hälvenemään. 3-5 vastaan tässä nyt joutuu puolustamaan tällä hetkellä B-saittia ensin. Hyvin on tänne kyllä päässyt kaverit hiipimään. Allu nyt tässä sitten yrittää pysäyttää ja näkee SMF, mutta ei kerkeä tekemään mitään. Sunnu kuitenkin pudottaa sitä SMFn, tippuu siinä perään Nikolle. Juho ottaa fragin. 3-3, näkee Tabu, ne ei onnistu pudottaa. Ja Xarte ja Stonde ja sieltä Stondekin kärähtää sitten Persulle, kun ei saa kukaan enää pidetty jotain hyppyä kiinni. Ja Xarte 1v3 ei pysty tekemään mitään. 4-2 CPH ottaa tästä kyllä tosi tärkeän kierroksen itselleen, koska olisi joutunut säästää seuraavan ja nyt sitten ensin. Mitä tekee? Varmaankin Forseaa tässä kohtaa. Katsotaan, äijät miettii kovasti, että mitä tekee.
Kyllä sieltä säästetään ja seuraavalle sitten ostetaan ihan välkkyvalinta. Sunny täällä oottelee, Juho samoin. Ja sieltä heitetään pikkasen hyppyy kamoja. Tulisikohan se hyökkäys kohta hyppyyn sitten, kyllä sinne heitetään Molotovikin, se epäonnistuu pikkasen. Tai ehkä se sitten oli tarkoituskin tulla nimenomaan tohon alas. Niko ja SMF ottaa Juhosta sinne pikin, mutta Sunny kuitenkin kuittaa sinne CZ-talla pudottamalla SMF ja nyt heittelee vaan tällä CZ-toja parempiin piiloihin. Ja sieltä nyt ilmeisesti Allua sitten yritetään paineesta. Allulla Sunset Stormi täällä nyt sitten CZ-tin puolella. Ja jokohan sieltä kohta tulee CPH-hyökkäys, kyllä se tulee Alluun. Täällä nyt vähän pinteessä ja siihen kärähtää. Nyt tarvii sitten Xarten ja Sunnyn tehdä duunia, ei kumpikaan onnistu. Stonde 1v4 Dessun kanssa hakee tätä snappia pitkät matkalta. Snappilla on tosiaan avikka siellä ja Stonde nyt sitten hävii siinä persylle lopulta tuossa ovilla. 5-2, Volvesi nyt sitten taas vähän näyttää siltä, että karkaa, mutta ei se tietysti äsken otti tuollaisen puolisäästön tai oikeastaan säästön, koska osti vaan pelkkiä aseita siinä pikkasen. Ja pistooleilla siis yritti tuolla äskeisellä rundilla ilman minkäänlaisia suojia. Hankalahan se on voittaa. Volvesi kuitenkaan ihan ansoihin siinä kävellyt ja näin mennään. Kierros numero 8, 5-2. Volvesin johto. Ja siellä ootellaan edelleen. Oho, Juho käy siinä pikkasen dippaamassa itteensä tohon Molotoviin. Saatiin Juholle takaisin nämä health baritkin näkyviin. Sunny pudottaa tabun kuitenkin, 4-4 vastaan mennään ja Juhon tarvitsisi nyt sieltä hypystä pikkuhiljaa ruveta liikkuu. Ei tietysti tiedä yhtään, ettei siellä ketään tulossa. Sinänsä Juho pudottaa kuitenkin vaan Nikon siitä ja nyt sitten Xarte on täällä saitilla vuorostaan. Volvesin pelaat on kuitenkin pikkasen jumissa siellä, Xarte on aika hyvin tämän puun takana piilossa. Molotovi tulee siihen, Xarte lähtee riittävän aikaisin siitä pois. Stonde kattelee avikalla tuohon savuun. Ja Juho heitetään vasta boostiin. No niin, nyt tehdään erilainen peliliike nyt sitten tässä enseltä. Ja Juho käy pudottaa sieltä snappin ja nyt siinä sitten SMF ei ole saanut vielä pommia kiinni. Juho tulee ja lyö vähän painetta sinne ja hyvä Molotovi. Xarate nyt sitten odottaa tässä 4 takana, mutta Persy täydellisellä ajoituksella. Stonde ei saa pudotettua sitä ketään. Juho haastaa Persy, pudottaa ja 44 sekuntia aikaa nyt SMFllä. Tässä aika riittää kyllä, mutta riittääkö taidot, riittääkö kädet? Juhon pitäisi nyt kyllä onnistua. Ei ole varaa Stondella lähteä enää haastaa 9 HP:lla. Ja Juho vastaa SMF ja Juho joutuu vielä lataamaan sinne M4, mutta saa vielä mahdollisuudenkin siihen lataamiseen. Ja pudottaa sitä lopulta nyt sitten kuitenkin kaverin. Siinä meinas vähän snappi tanssii siinä ympäri vaan SMF. Mutta kuitenkin 5-3 ja Juho sinne pikkasen heiluttelee hiirtä, et eikö tää nyt oikein toimi. Kyllä se sieltä ehkä pikkuhiljaa rupee löytymään. Xarte 0-1-7, Allu 1-1-7. Missä on Allu tänään oikeesti? Se on kuitenkin kaveri, joka on pelannut Major-turnauksen finaalissa. 1-1-7 statsit. Ei ole nyt tänään ihan sellaisessa tappovireessä kuin yleensä. Ja nyt sitten seuraavaan. 5-3. Juho heiluttelee edelleen sitä hiirtä. Ei nyt oikein meinaa vissiin löytyy sitä tatsia. Täällä oottelee. Ja kuulee tietysti, että Volvesin pelaat liikkuu tuolla ylhäällä, nyt siihen tulee Sunny sitten jo apuihin ja SMF käy siinä pikkasen Dessun kanssa kokeilemassa. SMF:llä ei ole suojia, muilla pelaajilla Volvesilla on ja tosiaan forsettiin nyt tässä vaiheessa, mutta vaan puolettaa, koska SMF ei sieltä nyt tosiaan jostain syystä ostanut. Olisi saanut kuitenkin vartalosuojat ja AK, mutta sitten taas toisaalta ehkä ihan hyvä tämmöinen, kun vastaan tähdätään siihen, että otetaan ne kypärät myös. Sunny ottaa granaatilla sitä persystä lopulta kill creditit, vaikka siinä Allu tekee nyt tuolla haulikollaan isomman duunin, mutta viimeinen osuma tulee tosta granaatista. Ja nytkö sitten täältä rupee Niko pikkuhiljaa liikkuu hypystä ehkä tonne kohti Juhoa. Siitä ei onnistu pudottaa.
Ja Sunny ja Allu nyt sitten täällä saitilla. Ja Allulla on pelkkä haulikko, eikä näe kyllä yhtään mitään. Aivan maidoissa siinä. Sunny kuitenkin ottaa 2 ja SMF oli näköjään tapuakin siinä ja pikkasen vahingoittanut. Snappi nyt sitten yksinä. Ja ei saa kuitenkaan siinä Sunny fragia ja näin. Sarte ja Stonde jää kuitenkin henkiin, Stonde saa itselleen Avikan, mutta Snappi saa ton Avikan pelastettua ja se antaa vielä pikkasen ehkä tälle kierrokselle myös jotain mahdollisuutta Volvesille. Tietysti Snappille myöskään ei jäänyt rahaa tosta kierroksesta ja sieltä Volvesi forsee sen takia, että Snappilla on Avikka. No, joo, mitäpä nyt tähän sitten sanois, säästäkää sitten seuraavalla kierroksella. Ja täällä nyt sitten vaan ensin oottelee, että mitäs tässä nyt sitten mahdollisesti Volvesi tekee. Sarte edelleen etsii sitä ensimmäistä fragia. Nyt olisi mahdollisuus ottaa. Granaatti tulee hyvin, pehmentää sinne jo 2 kaveria ja nyt sillä lähtee haastaa. Tässä tietysti vähän vaikea, kun lähdet tolleen jolomaan 1v5. Ihan oikein siinä tietysti pelaat lähtee haastamaan, mutta ei tällä kertaa nyt sitten onnistu. Liian moni piippu kääntyy kohti heti, kun lähdet haastaa. Ja Stonde grillaantuu hengiltä, siinä Persu ottaa lopulta itse asiassa fragin siitä. Ja sieltä on nyt sitten tulossa kuitenkin Allu selkää, Allu ottaa sitä Avikan nyt sitten Snappilta ja taapuu 1v3 ja nyt sitten toivottavasti ensin hoitaa tän ilman enempiä miesmenetyksiä ja voittaa tän kierroksen ja sitten katsotaan ensi rundilla uudestaan, mutta Allu kävelee suoraan sinne Tabun tähtäimiin. Tabulla on pommi, Tabulla on Avikka ja Tabulla on tekki ja Tabu painaa pommi kiinni B-saitille. Voi juman kautta, tää nyt taas menee tälleen päin tää kierros. 1v2, Sunny ja Juho molemmat puolella HP:llä ja Tabu tietysti riittää vaikka osuus jalkaa tuolla Avikalla. Tietysti tätä kanakopista nyt ei ihan kauhean helppo tota Avikkaa välttämättä pelata. Kun sinne varmaan tulee dropista molemmat äijät, kyllä. Ja nyt joutuu Tabusta haastaa vähän aggressiivisemmin. Mutta hyvin ensin tulee oikeasta suunnasta nyt tällä kertaa Avikkaa ajatellen, mutta Tabu ampuu siinä vaan Juho selkään, nyt sitten Sunny joutuu lähteä hakee. Se on tekki edelleen ja mennään aika loppuun ja siitä haasta. 16 HP jää vielä Miikalle siinä ja Miikka kerkee itse asiassa pommi vielä purkamaan 5 viimeisellä sekunnilla ja näin mennään 5-5. Enselle ei kuitenkaan ihan pahin mahdollinen katastrofi, mutta otetaan huomioon, että oltiin 1v3, missä kaverilla oli pelkkä tekki, niin kyllähän toi, että 1v1 mennään ja viimeisellä jäljellä jää 16 HP, nyt ei nyt oikein näytä ihan siltä, miltä pitäisi. Kierros numero 11, 5-5. Ja katsotaan nyt sitten taas mitä tapahtuu. Sarte täällä valmiina oottamassa taas A-saitille ja Stonde on kaverina. Stonde näköjään halaa taas siinä aika hellästi kulmaa ja pudottaa nyt sitä SMF ja pudottaa Persyn. Näissä on kyllä Stonde hyvä näissä tilanteissa, kun kaverit rupeaa vaan vyöryä silmille. Niin jos kerkeet ladata sen Avikan, niin kyllä putoo. Ja saako vielä lisää. Hakee kolmatta, ampuu Tabun siitä. Vähän liian hätäisesti, et ois saanut Nikon alas, eikä Sarte saa edelleenkään sitä avausfragia. Ja nyt sitten katsotaan mitä Juho ja Sunny tekee. Jaha, no niin, nyt ollaan tulossa Allua kohti ja Allu täällä MP9 kanssa ja haistelee kyllä aivan oikein tämän tilanteen. Tietää, että kaverit olisi mahdollisesti tulossa B-saitille. Ja tästä nyt sitten. Olisiko pikkeä? Tois mitä ilmaisia. Siitä pudottaa snappin ja ei saa Niko alas. Sunny ja Juha lähtee haastaa. Ja Niko 1v2. Tosiaan Volvesi nyt jos ei saa pommia kiinni, niin joutuu säästää, että siinä mielessä ensille olisi aika hyvä, että saadaan estettyä tää pommiplantti, mutta ei. 1v2, Niko pudottaa Sunnyn, Juho pelastaa sentään jälleen kerran päivä, mutta siis no 6-5, ensin johtaa. Se kai tässä nyt on tärkeintä, tietysti ensin Tero-puoli voi olla sen verran hyvä verrattuna CPH-Volvesin CT-puoleen, ettei tässä mitään hätää ole, mutta kyllähän tällaisten tilanteiden kääntyminen jatkuvasti siihen, että ollaan 1v1. Jos tossakin oltais hävitty jompikumpi, niin tää peli olisi aika lailla kyllä siinä, mutta nyt vaan ensin johtaa sitten ja turhaa siinä on jossitella kierrosvoitto. Kierros numero 12 käytiin ja Volvesi nyt siis tosiaan kun sai pommin kiinni ostaa jälleen ja
Nyt sitä tappiobonusta rupee tulee sen verran, että silloin kaverit pystyy tuolla pommiplantilla ostaa aika hyvinkin joka kierros. Nyt sitten ainoa tapa, millä kaverit saadaan edes puolittaiselle säästölle on, että saadaan estettyä se pommiplantti. Ja nyt sitten täällä Sunny oottelee. Oho, Sunnyn granaatti ei nyt oikein onnistunut. Nelarin päällä oottelee. SMF putoo. Tapu ei kuitenkaan saa sit pikkiä. 4v3, 1 ei enää joo. Enää Tapu jäljelle 1v4. Se pudottaa kuitenkin Allun tosta. Ei saa Xartea sitä enää alas. Xarte ottaa fragin näin. Ja siitä saa itselleen jopa jotain Famassia parempaa. Tietysti joka kierroksella toi Famassin ostaminen on aika nihkeetä sitten, kun kaverit rupeaa ostaa AK:ta joka rundilla. Ja näin Völvesi ostaa jälleen kerran sieltä oikein kunnolla. Sieltä otetaan 3 AK:ta ja 2 tekkiä ja suojat kaikille. Granaattejakin saadaan jonkun verran. Tää on nyt tätä justiinsa. Volvesi pystyy ostamaan käytännössä joka kierroksella. Ei tietysti saa avikoita, mutta muuten ihan hyvältä näyttää. Katsotaan mitä Stonde ja Xarte tässä nyt sitten tekee. Xarte heittää pikkasen savua siihen vastaan ja Tapu tulee haastaa. Pudottaa siitä Stonde ja pudottaako vielä? No, pudottaa Xarte ja pudottaa Stonde. Näin. 5v3, Juho haastaa ja Juho voi pelastaa jälleen kerran päivän kaveri, joka nyt kantaa kyllä aika tätä joukkuetta jo toista karttaa peräkkäin tai toista peliä peräkkäin selässään. Nyt sitten hakee täältä pikkiä. Snappi pudottaa Sunnyn, ei saa sitä Juho enempää ja näin Allu 1v3. What can you do? Nyt pitäisi sitten vähän lutsailla. Allu, näytä taikaasi. Sinne vähän molotovia aika saitille ja pakotetaan Niko vähän vaihtaa kulmaa. Suoraan persyn tähtäimiin ja näin. Allulle ei siitä yhtään fragia ja 7-6 Volvesi jälleen kerran. Ensillä ei ole rahaa. Tähän se vähän niinku johtaa, kun hävittää aina 4 kaveria rundilla, niin ei sitä vaan tuu sitä pankkia. Ja näin, nyt saadaan taas yksi kansantalouden oppitunti tähän CS-peliin liittyen. Jos joudut ostamaan joka rundi uudet aseet, niin voi käydä huonosti. Nyt Stonde sitten haastaa tältä pikkasen asaittiin kohtiin ja tippuu sinne SMFlle. On 5 äijää nyt sitten molemmilta puolilta A-saitilla ja tää ei pääty hyvin. Juho enää jäljellä. SMF ja Snappi on tietysti tehty vahinkoa, mutta Tapu tulee sieltä melkein täysillä HP:llä haastaa. Ja clean sweep Volvesille. Ei nyt oikein ensin stacki onnistunut, vähän turhaan aggressiivinen hyökkäys. Ja näin, 7-7, 15 kierros käyntiin. Stondella on haulikko ja sitten siellä on Snappilla avikka, 4 AK:ta. Tosiaan 4 M46 Enesellä ja onhan tässä ihan täydet mahdollisuudet, että tää kierros onnistutaan voittamaan. Stonde on ton haulikon kanssa aika vaarallinen kaveri. Katsotaan löytyykö jostain sitten mahdollisesti sopivia uhreja tolle Swag-seiskalle. Xarte tällä heittelee vielä pikkasen takusavuja ja sitten tuleeko sieltä jo kaverit. SMF on jo keskiovilla ja nyt sitten siitä ottaa granaatista. No joo, ei otakaan koppia, menee vähän ohitte. Stonde kuitenkin pudottaa Snappia ja nyt sitten Xarte on täällä tallissa aikalla piilossa. Pudottaa Nikon. Pudottaa no ei pudottanut Tapua, okei. No joo, mutta ottaa pikin kuitenkin, se on tärkeintä siinä ja antaa hyvät infot joukkuekaverille. 4-2. Tapu vastaan Allu ja Allu voittaa siinä. Pudottaa vielä SMF ja näin ottaa siitä tuplat tolle kierrokselle ja näin mennään 15 kierrokseen 8-7. Ensin johto siis tosiaan ekalla puoliskolla. Ja sitten mennään kohti toista puoliskoa. Teropuolta ei mikään unelma CT, mutta tietysti tässä nyt varsinkin jos voitetaan se pistoli, niin ollaan aika paljon vahvemmissa asetelmissa. Äsken ne hävittiin ja pistolihäviöstä huolimatta niin 8-7 on ihan ok puolisko. Huonomminkin olisi voinut mennä. Saatiin kuitenkin tuossa loppupuoliskolla pikkasen otettakin siitä hommasta. Ja 16 kierrokseen. 8-7 johto nyt sitten Ensellä. Ja Volvesi täällä valmiina puolustamassa. Ja katsotaan mitä Niko saa aikaiseksi vai... Kattoko Juho? No ei kato, eikä kato Sunnykään. Stonde kattoo! Ja näin Niko ei saa sitä ensimmäistäkään. Ei tee edes vahinkoa juurikaan. 36 OP pudottaa Stondelta. Ja nyt oli kyllä taas sit sen luokan munaus siinä, että... En tiedä kuinka monta kertaa siinä voi odottaa, että kaverit juoksee ohitte. Stondelt tietysti tosi hyvä peliliike, että kattoo tossa ollenkaan. 5v4, pommi saadaan kiinni ihan siististi ja nyt vaan sitten pitäisi voittaa tää pistoli loppuun. Ei lähdetä turhaan haastaa, otetaan nää chokepointit kiinni. Juha pudottaa persyn sieltä vielä.
Ja nyt sitten tässä Tapu haastaa Sunnu ja Sunnu ottaa piikin. 4-2 SMF:llä 1 HP eikä kittejä. Ja siitä Stondelle fragi vielä lisää. Ja näin ottaa Stonde tässä. Ottaako tosiaan vaan yhden tolle kierrokselle? Joo, kyllä jokainen ensin pelaaja ottaa fragin, mutta tosiaan Stonde siinä antaa hyvät infot ja näin. 9-7. Ja sitten mennään seuraavaan rundiin. 9-7. Stonde haastaa. Snappi putoo. Ja nyt näyttää taas ihan hyvältä. Kunnes Juho ottaa sinä Dessusta suoraan nassuun. Niko lähtee hakemaan AK:ta ja... Ei saakeli. Ottaa sen AK sieltä nyt sitten. Xarte ampuu sinne kavereit selkää. Siellä on jo 2 kaveria tulossa. Ja nyt sitten... Katsotaan mitä Sunny tässä tekee. SMF tulee ja haastaa ja SMF pudottaa Sunnyn, Tapu pudottaa Allu ja Xarte 1v4. Nyt olisi sitten vähän Mikolla aika lunastaa tässä vähän luottamusta tältä suomalaiselta skeneeltä. No ei pysty. Persu ampuu ekalla 5-7 päähän ja 9-8. Ei vaan kykene. Ei riittänyt tänään. Antti ei koto hankalia kierroksia ja siinä kyllä siis Volvesi pelasi tosi hyvin, ei voi mitään. Seuraavaan rundiin ensin joutuu varmaan säästää tätä. Ja näin 18 kierroksia ensin Forceen. Allu ja Juho ottaa itselleen AK, tietysti otetaan 3 tekkiä. No, tää toimii itse asiassa ihan hyvin. Nyt päästään B-saitille 3 kaveria vastaan puskemaan. Ja katsotaan mitä tapahtuu. SMF:n granaatti vähän menee sitä väärään suuntaan. Noin molotovit ei oikein tee kenenkään vahinkoa, kun ei sinne kukaan ehtinyt juoksemaan ja näin mennään. Ja siellä nyt sitten vaan Volvesi odottelee, että mitä tapahtuu. Persu ja Tapu valmiina. Ja mitenhän nyt tää ensin hyökkäys edelleen otellaan, sillä ottaa A-saitilla nyt sitten Volvesi on kyllä sellaista infot, että tietää, että ollaan tulossa B:lle. Tai ainakin ollaan aika varmoja siitä, että ollaan menossa B:lle. Ja mitähän sitä sitten tapahtuu. Tabu ottelee täällä Nobo nurkas edelleen. Ja Juho ja Allu. Juho käy raidaa sen kulman. Pudottaa, ottaa Entry tälle kierrokselle ja saako vielä lisää. Näkee Persyn siellä jalustan takana ja pudottaa Sunny, pudottaa SMF ja nyt sitten aukeaa saitte. Nyt pitäisi kyllä tässä vaan snappia ja Niko lähtee säästämään. Niko lähtee ensimmäisenä tonne alinnaan. Ja ensin nyt sitten pelaa sinne kelloa vastaan, voittaa ton kierroksen kuitenkin. Snappi ampuu sen sijaan siitä Stonden. Ottaa sinne Mäkkyntälä yhden pikin ja ei enempää. Ja näin sieltä nyt sitten 3 AK:ta jää tälle kierrokselle nyt sitten Enselle. 2 lähdettiin liikkeelle, 3 saatiin. Se on ihan hyvä rundi, varsinkin kun voitetaan se kierros. Ja Niko taitaa saada nyt omansa kyllä täällä pelastettua. Mutta Volvesin Force, no joo, kyllä se saadaan ostettua seuraavalle kierrokselle jotain. Ja nyt sitten pystytään forceemaan sitten Ense vastaan ihan ok. Ei Ense nyt täällä hakee infoa, vaan Sunny ei nähnyt siis tosiaan Nikoa tossa. En tiedä näkikö Niko kenties Sunnyn jalat, ei varmaankaan. Sunny itse asiassa tulee tuolta tornista nyt haastamaan. Ei näe Nikoa. Ei näe Nikoa. Ei vaan näe. Skannailee liikaa siinä maisemia. Taisi jäädä kattelemaan jotain patsaita siitä. Ei nähnyt Nikoa yksinkertaisesti. Saattoi tietysti olla, että asemodeli on eri tavalla kuin meillä tässä GoTV:ssä tai meikäläisen koneella. Mutta se on myös mahdollista, ettei huomannut vaan yksinkertaisesti. Ei lynkata siitä kaveria. 10-8 johto kuitenkin Ensellä tässä kohtaa. Ja nyt sitten Volvesin puolustus. Mitä pystyy tekemään? 5v5 tilanne Nikolla on pelkkä AK. Ja ei siltä Volvesi edes Forcen, ne ostaa seuraavalle kierrokselle sitten vasta. Ja Ensellä olisi nyt taas Antieko tässä kohtaa. Ja sieltä hyvät kamat sataa tonne saitille. Katsotaan miltä näyttää. Oho, kyllähän tänne tavaraa tulee. Persu on vaan valmiina siellä. Pudottaa Dessulla ensimmäisenä. No ei saa enempää onneksi. Hetkeli on pelkäsin. 4-4 vastaan hyökätään. Pitäisi saada saitti aika siististi haltuun. Painosanalla pitäisi. Niko pudottaa Juhon vielä 3v4. Pommi on nyt tippunut sinne platalle. Xarte ottaa sitten kuitenkin tapusta fragit. Näppi pudottaa Allun.
3-2. Sarte ja Stonde vastaan. SMF Snappi ja Niko, ja siellä on 2 AK:ta molemmilla puolella. SMF siellä vielä villinä korttina ton AK:n kanssa. Mutta ei ole suojia kuin Nikolla nyt sitten tossa Volvesin puolella. Ja nyt sitten Xarte heitetään näköjään nelarin päälle. Ja Niko ei näkee siinä lopulta Xarte. Xarte ei näe Nikoa. Ja näin 1v3 Stondella. Helppo homma, pudottaa yhden. Ei saa kuitenkaan enää toista pikkiä, heittää pommin kiinni. Ja nyt sitten Niko ja Snappi. Stonde joutuu lähteä haastamaan aggressiivisesti nyt tässä ensimmäistä kaveria. Koska muuten tulee vaikea 1v2 ja näin. Onnistuu siinä kyllä pudottamaan vielä Stonde, mutta Niko ottaa nyt tuolla AK:lla sitten 3 pikkiä. Ja tuhoaa siinä ensin Antieko ja näin mennään taas. 10-9. Melkoista siksakkia mennään. Menty 4 kierrosta tosiaan nyt tässä toisella puoliskolla nyt, että molemmat joukkueet voittanut vuorotelleen. Ensellähän on siis rahaa tälle kierrokselle edelleen aika hyvin, niin kuin varmasti tuosta ostosta näkyy, että sieltä saa Stonde suojata esimerkiksi Taavikan kanssa ja 4 muuta kaveria, niin saa ihan täyden oston. Xartella tosin pelkkä dessu, mutta otetaan vastapuolella nyt sitten Avikka Snapilla ja 4 rifleä. Hyvä osto molemmille joukkueille. Ja näin vielä saadaan tässä ainakin 1 hyvä kierros ennen mahdollista säästöä. Juho ja Niko täällä taistelee keskenään siitä, että kumpi on serverin paras pelaaja. Mutta ensin pitäisi nyt ehkä pikkasen saada noita muitakin pelaajia kuin Juho ja Stonde hereille. Ja Stonde muuten ottaa sieltä Nikon pois ja nyt sieltä tippuu sitten vastustajien paras. Tää on ihan hyvä aloitus. Olisiko se sitten B-saittia kohti se hyökkäys mahdollisesti. Katsotaan siellä Allu ja Juho oottelee nyt sitten täällä A-saitin puolella, että jos Snappi tulee se esimerkiksi tosta haastaa, ja Snappihan tulee ja ottaa siinä Allulta myös aika hyvin vahinkoa, 1 HP jää, mutta ei Allu vaan pysty, 9-9 niin 3 tyyliin tosta. Ja ei riitä tällä kertaa, Persy ja Tabu oottelee nyt sitten täällä B-saitilla. Ja Persy ja Tabu oottelee vaan, että mitä tapahtuu sieltä nyt Sunni miettii, että lähtisikö hyökkäämään. Persy pudottaa Juhon. Siinä tippui nyt sitten ensin paras pelaaja. 3-4 vastaan hyökätään. Snappilla tosiaan se 1 HP. Stonde ampuu ohi Persystä. Mutta Sunni ottaa sitä fragia ja nyt sitten mennään. Siellä on saitilla ainoastaan 1 mies eli Tabu jäljellä ja Sunni haastaa tästä ja pudottaa kaveri. Hyvä oli Prefire tossa tai hyvin oli tähtään suoraan kohdalla kun lähti haastamaan. Ja Xarte saa pommin painettua nelarin nurkkaa kiinni, mutta SMF tulee ja haastaa. Ja Snappilla tosiaan se 1 HP ton Avikan kanssa. Ja ei Sunni nähnyt vielä Snappia sitä ilmeisesti. Stondella on Avikka myös. Ja Stonde nyt sitten vaan tässä hakee sitä peliliikettä, mikä sieltä nyt olisi mahdollisesti tulossa Volvesilta. Ei tuu valot sinne Stondea kohti. Nyt väistää hyvin sitä valon. Stonde vähän vaikeassa paikasta tietysti. Pitäisi SMF saada pudotettua. Eikä saa pudotettua, mutta Sunni tulee sieltä selkää ja flänkkää 2 ja ottaa 4 fragia tolle kierrokselle. Voittaa kyllä nyt sitten taas Enselle tämän rundin. Ja se on 5 kierros muuten siksakkiin tässä. Nyt voisi ehkä katkaista sen pikkuhiljaa sen kierteen. 20 kierroksen jälkeen 11-9. Ense johtaa. Volvesi nyt sitten säästää täysiä. Joo, no nyt on kyllä Volvesi aika lähellä sitä tuplasäästöä nyt kyllä. Pystyy ostaa seuraavalle kierrokselle. Mutta ei kunnolla, koska esimerkiksi Snappille tulee jäämään vaan se 3450 dollaria kyllä. Eli jos se Snappi nyt saa esimerkiksi fragia tästä, niin sitten joutuu lähteä suojilla ja Famasilla ja yhdellä valolla, mutta ehkä se sitten riittää, muut pelaajat saa tietysti vähän paremmin ostettua, mutta kyllä sitä varmaan sitä Famassia tullaan näkemään ja Avikkakin ehkä jopa saadaan jo, jos lähdetään Glaskanina menemään, eli Volvesi saa ostettua seuraavalle kierrokselle käytässä mitä tahansa, mutta nyt pitäisi kyllä ensin sitten voittaa tää rundi. Ja aika helpostikin, siellä ei ole kavereilla kuitenkaan mitään suojaa. Vähän pelkään, että mä heitän Caster Cursein tässä joka kerta kiroan nää ensin pelaajat, kun sanon, että pitäisi voittaa helposti. Jinksaan tän homman, mutta 1v4, ei vaan 1v5 pelaa tää Stonde nyt sitten A-saitilla vähän lisää vaikeusastetta. Ja samaan aikaan kun siellä Stonde käy itsensä uhraamassa, niin siellä ei ole B-saitilla ketään puolustaa ja nyt lähtee sitten ensin hyökkäys. Ja vähän tällä joutuu clearaamaan nurkkia. Nyt sitten vaan Volvesi lähtee hakemaan noita exit-frägejä. Ja pommi painetaan kiinni ja nyt vasta pitäisi saada pudotettua, mutta Persy esimerkiksi tämän Dessun kanssa voi vähän pelotella kyllä täällä paikoitelle. Ja tästä nyt jos vielä Nikokin saa jonkun piikin tuolla omallaan, niin voi käydä huonosti. Mutta Persy... 2 HPC jää siinä. Kiva molotovi. Ei saanut pudotettua sitä kuitenkaan lopulta. Nyt putoaa kuitenkin Tabu. Persy tippuu Xartelle. Xarte ampuu tekillä vaan sit savuista läpi ihan rehti.
Niko ja Snappi haastaa nyt enää Snappista 1v4. Ja siitä Juho ja Sunny molemmat jossain granaatit kädessä. Kuukat kouras tulee sieltä kujaa pitkin ja Snappi lopulta putoo siinä. 4 kaveria jää Enselle henkiin ja se oli siisti Antieko. Hyvä Ense. Mahtavaa. Pienet sille. Kierros numero 22. 12-9 liikkeelle ja Stonde ottaa avikan. Tai itse asiassa Stondelle heitetään ilmeisesti sitä avikka joltain tiimikaverilta. Volvesi saa ostettua ja siellä nyt siis tosiaan nähdään Snappilta nyt sitten se famassi ja vähän suojaa. Ja Force osto. Nyt vaan sitten jos Volvesi tän hävii, niin joutuu säästää yhden kerran ja sitten taas pystyy ostamaan. Ja nyt olisi kyllä Ensille aika tärkeää, että Volvesi tästä nyt taas saataisiin katkaistua, koska muuten Ensi joutuu forseemaan ja siinä voi käydä sitten ihan mitä vaan. Mutta nyt Niko avaa kuitenkin pudottamalla Juho ja nyt ei Juho tälläkään kierroksella saa oikein mitään aikaiseksi. Sunny sen sijaan hyvin hereillä, samoin Stonde. Sunny melkein siellä Juhon kanssa tasoissa scorebarin kärjessä aika hyvin, kun ottaa huomioon, että kaveri kuitenkin heittää näitä takkuja tästä eropuolella jatkuvasti, mutta tietysti tää Ensen taktinen monimuotoisuus nyt ei ehkä ihan kauhean parastaan on näyttänyt vielä tässä kartassa. Sunny nyt sitten Entro fräkää tänään ilmeisesti, koska Juho putosi tossa äsken. Katsotaan minkälaista takuusia nyt lähdetään hakemaan siinä. Stonde pudottaa näköjään Persyyn, joka kävi hakeeksi Xarteen siitä. Nyt sitten katsotaan, että löydetäänkö Nelarin päältä ehkä tapu tosta. Löydetään, Sunny näkee, mutta menee sitten heti savuihin tossa. Ja nyt näkee edelleen sen tapun tossa. SMF on kuitenkin alhaalla haastaa. Sunny pudottaa siitä SMF, mutta tabu on edelleen hengissä. 2v3. Ja Allu tippuu 10 HPC. Allu, joka ei nyt oikein ollut kyllä palvelimella koko pelin aikana, mutta pudottaa nyt tapuun heti kun ruvetaan kaverista puhua pahaa, niin kyllä sieltä näytetään taas. Bot Allu. Turn to God. Ja Niko ei putoa siinä. Stonde ei osu ja näin se vaan on. 12-10. Meikäläinen levittelee käsiään täällä Jyväskylän päässä. Minkä teet? What can you do? 12-10 ja Ense nyt sitten varmasti miettii, että what can we do? Ja tässä vaiheessa todetaan varmaan, että otetaan pistoleja jonkunmoinen määrä. No jaa, eipä Sunny sieltä nyt ihan kauheasti kyllä niitä otakaan. Ostaako yhtään? Itselleen P250, missä pari muutakin heittää siinä. Ei vaan, sieltä otetaan vaan pelkkiä P250. Nyt pelaa ensin silleen fiksusti, ei osta kauheasti tälle kierrokselle. Ja ilmeisesti oltais menossa sitten B-saittia kohti. SMF oottelee ja pudottaa Allun. Ja 4v5 pudottaa Juon vielä perään. 3v5. No joo, siellä ei tietysti ole ensin pelailla suojaa ja se nyt pitää antaa anteeksi. Tässä kohtaa Stonde ottaa sitä yhden pikin, grillautuu sen jälkeen Molotoviin. Näin siitä nopea. Antieko alta pois, 12-11. Kierros numero 24 ensin saa ostettua taas kunnolla, Stonde saa itselle avika ja suojat ja Xarte joutuu ottaa Galilin näköjään. Näytetään taas vähän scoreboardia. Kyllä on tuo Allu ja Xarten vire tänään aika huolestuttava. Näyttää ihan samalta, kun mä kävin tänään pelaamassa ekaa kertaa kuukauteen vähän matchmakingin globaleiden kanssa. Ei sekään näyttänyt kauhean hyvältä, mutta Xarte ampuu tapun vaan sit savuista läpitte. Joo, tällaistakin tapahtuu. Meikäläinen pelaa MM. Xarte on kyllä näiden savujen kuningas. Pudottaa sitä vielä Persyyn. Nyt kun näköjään sitten Xarte kun rupee pelaa tuolla Galililla, niin rupee duunia tapahtuu. Sunny ja Juho ottaa vielä pikit ja Niko joutuu lähteä yksinään säästää. Ja näin se vaan. Ensin sitten tekee hyvän eksekuten tonne B-saitille. Mahtavaa. Ja nyt sitten Niko. 1v5. Minkäs teet? Et oikein mitään. Sieltä nyt sitten lähtee taas Allu vuorostaan hakemaan. Ja Niko kovasti miettii, että mitä tässä nyt oikein tehdään. Ja nyt Allu sitten löytääkö kenties tällä kertaa sieltä Nikon. Katsotaan. Nyt näkee. Allulla on parempi näkö kuin Sunnyllä ja ottaa sitä piikin. 13-11 ja Team Ace. Tai ei, no joo, Team Ace. No, clean sweep, kyllä. Menee termit sekaisin, mutta kuitenkin ei ensin menetä yhtään pelaajaa ja saittelee rahaa oikein kunnolla. Ja tähän meille maistuu. Kerro numero 25. 13-11 tilanteesta käyntiin ja nyt sitten mitä tekee? Tanskalaiset sitten tällä rundilla. Tässä on nyt otettu sitten kuitenkin pari rundia Volvesille ja nyt sitten taas hävittiin ja rahaa on vähän tiukassa. Nyt jos tää hävitään, niin sitten otetaan ainakin se yksi säästö.
Ja ei se toinenkaan ole niin kauhean kaukana, että voi olla, että tulee säästöjä joku pistooliosto. Katsotaan mitä Snappi nyt sitten tässä tekee. Juhon AK on piippu. Juho kääntyy ja Juho ampuu Snappi siinä. Snappi vaan liian pitkään oottelee nyt ton liipasin sormensa kanssa. Ja Stonde nyt siinä ei näe kuitenkaan Nikoa. Tulee siitä selkään, Niko pudottaa Allun, mutta Juho ottaa jälleen kerran yhden fragin lisää. Ja nyt vaan sitten heitetään pommi kiinni, sieltä rupeaa 3 äijää vyöryä ja B-saitilta niinku selkää. Aika mielenkiintoinen taktiikka nyt tässä kohtaa Volvesille, ettei lähdetä linkin kautta hakee ollenkaan. Xartehan ottaa sitä vielä pikin. Kyllä, pudottaa tabun, pudottaa SMF vielä perään ja nyt rupeaa sitten Xartekin nousee jo 9 fragia tässä kohtaa. Ottanut vissiin 4 vai 5 tähän 2 kierrokseen. Ainakin 4. Nyt kun rupeaa näitä ratkaisuhetkiä tulee, niin Xarte taas nousee sieltä esiin. Ja sieltähän kohta mennään jo 10 kerhoon. Nyt sitten Persy enää jäljellä Sunny ja Stondea vastaan ja joo, ei nyt oikein Persykään tässä nyt löydä enää sellaista paikkaa, mistä pystyisi ensin pelaaja enää pudottaa. Varmasti tässä yrittää exit fragia kuitenkin hakea Sunnystä esimerkiksi. Tässä olisi mahdollisuus ottaa ja siitä Sunny haastaa ja ei saa pikkiä. Stonde nyt sitten lähtee vaan linkkiin ja ei osu Persyyn sitä oven läpi. Persyllä triplat tolla kierroksella tekee ensille tietysti taloudellista vahinkoa, mutta Volvesi joutuu ottamaan säästön tällä kierroksella. Ja sitten vasta ostaa siinä matchpointtia. Eli ihan hyvältä näyttää ensin kannalta. Ja näin, kierros numero 26. 14-11 tilanteesta. Tai nyt näyttää taas hetken aikaa ihan hyvältä. Persy ja SMF on täällä valmiina. Ollaan vyörymässä kohti tätä saittia. Tonne pudottaa Persyyn, siitä tapu tippuu Juholle. Juho ottaa kyllä näitä pikkejä kuin Mario. Ja Xarte taas sitten, no joo, ottaa yhden SMFstä, mutta tippuu kuitenkin sinne Snappin Dessuun ja 3-2. Sieltä saadaan Snappille vielä AK. Ja ei juman kautta, miten se pommi tuolla on? Xarte vai Sunny, kumpi sen sinne menetti? En halua välttämättä edes tietää tätä. Tää nyt ei oikein näytä taas siltä, miltä pitäisi näyttää, mutta ei tässä mitään. Niko pitää Dessun kanssa selustaa kiinni ja ensin miettii varmaan tässä minuutin verran, että mitä tässä nyt oikein tehdään. Pitäisi lähteä hakemaan, mutta siinä on kavereilla hyvä setuppi valmiina. Jos Niko osuu, niin tää on tässä, mutta jos Snappi taas sitten jotain munailee, niin voi olla, että ensillä vielä mahdollisuus ekalla valolla tullaan ja tokalla valolla tullaan ja nyt sitten Allu haastaa ja pommi saadaan ja menetään jälleen ja nyt sitten enää pelkästään Niko jäljellä. 1v2, Juho ja Stonde ja Valo ja Niko. Onnistuu Juho lopulta voittaa tämän kierroksen. Ottaa triplat Stondelle 1, Xartelle 1 15-11. 4 matchpointtia, no niin. Ja Volvesin nosto on vähän tollanen puolikas, koska ei sitä rahaa vaan yksinkertaisesti ole. Ja siinä näköjään pieni KTV-hyppy, eli vähän KTV-lagilta vaikuttais. Tiedän mitä siinä oikein tapahtuu, mutta yhtäkkiä vaan hypätään 10 sekuntia eteenpäin. Ja nyt sitten täällä Sunny ja Xarte. Ja B-saittia kohti mahdollisesti menossa. SMF ja Tapu täällä edelleen valmiina. Ja Snappi Sunny vastaan ja Sunny voittaa ton ja nyt sitten mennään 3 vai 4 äijällä jopa kohti A-saittia, ei sillä ole ketään vastassa. SMF ja Niko yrittää sinne nopeasti keritä ja Niko itse asiassa kerkeekin pudottaa sitä jopa Sunnyn tuolla Dessulla, mutta Juho ottaa SMFstä pikin. Ja sieltä on nyt tulossa sitten jo Xarte taas selkää. Xarte tämän tiimin lurkkeri nyt ilmeisesti tänä päivänä. Ja siitä Niko vasta, oho, meinaa vielä kärähtää, mutta ei onneksi kuitenkaan. Jää 3 HP:lla henkiä ja Tapu. Nyt sitten yksinään 1v4, pudottaa 1, pudottaa 2. Tälleiksi nämä matchpointit nykyään pelataan. Xarte ampuu kuitenkin lopulta Tapuun siinä. 16-11 Xarte ottaa viimeiset 2 tolle kierrokselle. Triplat itse asiassa jopa. Ja näin se vaan on GG. 16-11 ekan kartan osalta, eli koppeli loppuu ensin voittoon. Sitten mennään seuraavaksi kasseen. Pien tauko kuitenkin ja sitten jatketaan.
No niin, puukkorunnilta vähän tää vaikuttaisi. Mä kattelin tässä hetken aikaa, että näinköhän tässä puukkoa edes vedetään, kun siellä oli Natu esimerkiksi vielä tuolla ensin tiimillä, mutta ilmeisesti siellä Natu sitten pääsi lopulta sinne coachipuolelle ja näin ei vaikuta sitten kierroksen lopputulokseen. Mitäs nyt sitten Miikka Kemppi tässä keksii? Miikka boy, näytä meille taitosi. No Miikka näyttää, mutta ei riitä tällä kertaa. Näin puukkokierroksen voitto menee nyt sitten tällä kertaa tanskalaisille pääsee CPH aloittamaan nyt sitten CT-puolella. Toinen kartta siis tosiaan Counterpit Liigaa seuraa TSA Streamti kautta. Minä olen Jaakko Palvaala ja tämä on nyt sitten Ense vastaan Copenhagen Wolves. Ja näin mennään. Ense terroristipuolella ja puolta vaihto suoritettu ja nyt sitten vaan resetti. Ja sitten mennään ensin tosiaan CT, Tero-puolella aloittaa siis. Ja nyt katsotaan sitten mitä Volvesi pystyy tekemään. Niko ja Tabu nyt sitten puolustajalta A-saittiin. Tabulla on siellä kitit, Nikolla suojat. Niko spottaa siinä useamman kaverin tuolla A-mainissa. Nyt sitten mennään. Minkälainen hyökkäys ensillä nyt tänne sitten saadaan. Persy ja Niko siellä odottaa tosiaan. Ja siitä Sunnu pudottaa ensimmäisen, pudottaa Nikon. Juho ottaa Persulta piikin, mutta 4v3 nyt vähän näyttää ensin kannattaa sekavalta. Ja Juho 1v3 ja ei pysty tekemään enää mitään, 1-0 Volve. Ja kakkoskierrokselle pelkkiä glokkeja nyt sitten suomalaisella. Persyysin pikkasen lähdetään kutittelee. Sarte ottaa granaatista kopin. Ja tässä nyt sitten Niko ja... No joo, Niko otti 2. Saako vielä lisää näitä pikkejä? Haastaa MP7, tulee tällainen simple hyppy ja lähtee hakemaan sitä Antiako-Aceä. Sehän siinä annetaan myös siitä rahaa jonkun verran, mitäs Nikolla nyt sitten on kierroksen lähettäessä $6,200. Kuittaa 3 tonnia siitä noin. Ja sitten 2-0 Volvesille. Ense ottaa jälleen toisen säästön vielä tähän sitten. Eli nyt sitten kun ei saatu pommia kiinni tossa kaauksessa, mikä se ensimmäinen kierros oli, niin nyt joudutaan sitten ottaa 2 kunnon säästöä. Snappi ja SMF täällä oottelee ja Snappi ei ammu ensimmäistä kaveria ja siitä ei oikein nyt infot vielä riittävän nopeasti mennyt, tai en tiedä kerkisikö kaverit siinä huomaamaan ollenkaan. Sunny on kuitenkin saitilla, heittää pommin kiinni ja siellä jotenkin Sunny onnistuu vielä pudottaa joku kaveri sieltä saitilla. Saa M4 kun ittelee vielä myös haastaa siinä, mutta Molotovi tulee jalkoihin. Oho, vielä hengissä, 12 HP. Näkee Persyn siinä, mutta loppuu M4 lipas ja Stondekin kärähtää ja näin nyt sitten lopulta Persy. Ja Tabu onnistuu ton kierroksen voittamaan, mutta ensin se ottaa siitä tuolla kierroksella kuitenkin pommin kiinni ja siitä nyt sitten rahat, että se riittää jo aika pitkälle kuitenkin. 3-0 joka tapauksessa Volvesille. Ja nyt saa ensin sitten ostettua sitä rahaa ihan kunnolla. Sunny esimerkiksi voi sieltä heittää Stondelle Avikan, jos haluaa, mutta ei tarvii, koska Stondella on rahaa sen verran, että pystyy ostamaan itsekin sieltä pistoolia ja granaattia. Yhtä granaattia vaille täysosto, eli oikein hyvä avikkausto. Ja nyt sitten Tabu ja SMF täällä midissä lähtee ottaa vissiin vähän kontrolliin. No, nyt pelataan kalla rauhassa. Ja ilmeisesti A-saitti tässä nyt olisi sitten tavoitteena jossain kohtaa. Tabu ja Niko on täällä valmiina. Ja aika rauhallinen on ensin hyökkäys. Savut heitetään ja nyt ruvetaan sitten valoilla haastaa kyllä.
Jännä, ettei näitä savuja voi esimerkiksi sitten yrittää heittää tosta A-mainin kautta. Tietysti siinä on riskinsä siinäkin. Nyt lähdetään sitten haastaa. Niko on vielä punaisen takana ja pudottaa, ei vaan Persy ottaa yhden fragin, mutta Juho ja Stonde kuittaa heti tilanteen 4-3. Nyt sieltä on tulossa sitten Stonde vielä tähän haiveelle haastaa Persy. Ampuu ensimmäisen ohi, ampuu toisenkin ohi. Haastaa pistoolin kanssa ja onnistuu lopulta voittaa sen fightin. Ja nyt sitten enää yksi mies siellä Snappi Avikan kanssa. Stondella on 2 HP ja Avikka varmaan yrittää Zetaa pitää kiinni nyt sitten, ettei Snappi pääse yllättää. Ja katsotaan nyt sitten kumpi tämän fightin lopulta vie. Snappi ei lähde näköjään edes haastamaan. Ja näin sitten ensin lopulta painaa pommin kiinni. Luulisi, että ton nyt olisi ehkä pikkasen aikaisemminkin voinut tehdä ton plantin. Mutta nyt se tosiaan vasta suoritetaan. Ja Snappi tulee Uspin kanssa ja tuhoaa siitä Stonde. 1v2 kuitenkin ja nyt pitäisi Juho ja Allun kyllä tää tilanne viiä. Allu venailee täällä ja Juho. No, Allu ampuu siinä lopulta Snappia selkään. 3-1 Enselle siitä ensimmäiseltä asekierrokselta voittoja. Se on ihan ok. 5. rundiin mennään. 3-1 tanskalaisjohossa kuitenkin. Ja sillä nyt sitten vähän vissiin heitellään pyssyjä ympäriinsä. Pistoolit siellä lentelee. Ei ole rahaa Volvesilla ostaa tälle kierrokselle. En tiedä, osaako Ense sitä välttämättä odottaa, että siellä olisi kaverit näin rikki. Tietysti tuossa 3. kierroksella tehtiin vahinkoa. Minkä skyboxia siinä nyt oikeesti ammuttiin. Hylsyt vaan ropisee siinä Tabun yläpuolella ja nyt sitten Tabu sieltä grillaantuu hengiltä. Ja ei onnistu Juho näköjään pudottaa sitä instana, mutta Allu ja Sunni ottaa samaan aikaan muualla frageja nyt enää Persy jäljellä 1v5. Ja minkä teet? No haastat näköjään Allua ja käyt hakee AK sieltä. Hyvä Persy, hyvin pelattu. Ei ole kaverilla kuitenkaan suojia. Ja siitä putoo lopulta. Sunni ottaa sitä Persystä viimeisen fragin ja käy siinä vaihtamassa AK:n toiseen. 3-2. Tärkeä runi siitä taas Enselle ja hyvä, että noinkin siististi lopulta vei kierroksen. 3-2 tosiaan tilanne. Ja sitten mennään 6. Ja Ensellä siis tosiaan nyt edelleen 1 kierroksen tappia, mutta Volvesi nyt varmaan tästä kuitenkin jonkinlaista kontrollia lähtee hakemaan. Tabu nyt sitten haastaako tonne A-mainiin. Ei ainakaan vielä. Ja nyt sitten Saarte täällä lähtee pikkasen pakittaa. Ja nyt vaan odotellaan sitten, että mitä tapahtuu. Sinne mitään pikkasen valoa. Ja mennään aika rauhallisesti. Volvesilla tietysti aseet tällä hetkellä ja granaatteja sen verran pystyy hidastamaan tässä nyt. Ensin liikettä ja Ensilläkään nyt ihan kauheita haluaa hypätä surman suuhun tästä ihan suin päin. Oho! Sunni lopulta grillaa Persy hengiltä, mutta on siinä kyllä pikkasen Miikalla nyt vaikeuksia ampua kaveria alas. Onneksi toi Molotovi kuitenkin pelastaa siinä lopulta. Juho heittää nyt sitten vissiin Nelarille tässä nyt Molotovia. Vähän tässä katellaan, sinne menee. No ei näköjään minnekään sinne päin mihin pitää. En tiedä mikä bugi tossa oli taas KTVssä, mutta ei haittaa. Tabu ottaa sitä Allusta yhden pikin. Sen sijaan vähän haittaa. Stonde ja Xarte enää jäljellä. Stonde tulee kuitenkin, ampuu sitä lopulta Tabu, mutta Tabu on sitten pudottaa Xarte ensin. 35 sekkaa jäljellä. Stonde saako tosta nyt pommin tuolta takaansa, saa sen tosta ovelta kiinni. Ja heittää varmaan tästä ton mainiplanti. No joo. Vähän tollanen puolivilla, niin on saa vielä sitä kulman takaa defuu sattua, että sinänsä ei Stondelle ihan ideaali. Mutta siitä näkee SMF, ei onnistu pudottaa kuitenkaan vielä. Ja snappi tulee ja ilmasta vaan raidaa kaveri alas. 4-2 Volvesi. Erittänyt Ensellä tällä kierroksella ihan bensa siihen, että oltaisiin saatu kierrosvoitto, mutta rahaa on kuitenkin tälle kierrokselle seuraavalle ja sitä seuraavalle ihan ok. Eli nyt pystytään nostaa kunnolla. Stondekin saa itselleen tasapika ostettua. Siistejä antiekoi Enseltä se 1 kappale tossa aikaisemmin ja pommiplantti äskeisellä kierroksella, niin pystytään kuitenkin hyvin ostaa. Ja seuraavalle kierrokselle pystytään forseemaan, jos siltä tuntuu. Jos ei saada pommiplanttiäkään nyt kiinni, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Siellä on nyt sitten Persy ja Stonde eri puolella tätä boostiseinää. Oho, Stonde hakee mainista fragia, mutta ei onnistu Tabu sit pudottaa. Tabu siinä vaan yllättää nyt. Ja se on aika ikävää, koska siinä nyt menee sitten Avikka taas. Kaveri vaan M4 ampuu vähän liian kovaa tosta juoksusta. Persy on nyt valmiina tässä boostissa.
ottamassa vastaan. Jos siitä joku mahdollisesti hyppisi ylitte, ei tarvitse tulla. Allu ottaa itselleen avikan kuitenkin. Ja nyt sitten katsotaan, mitä God Allu saa tänään aikaiseksi, minkälaisella päällä jumalat on tänä päivänä. SMF on tuolla ventissä nyt näköjään ja sitten vaan Juho ja Allu, mitäs teet? No Allu haastaa ainakin ensimmäisenä, Persy tulee siinä ja pudottaa ja nyt sitten tulee sitten sieltä Niko haastaa tosta Sokerilta. Juho heittää hyvän molotovin sinne Persyä kohti. Ja haastaa kaveria. Persy vaan pudottaa eikä edes ota yhtään HP:ta vahinkoa. 2v4, 1v4 Xartella. Pommi putoo midiin, 33 sekkaa aikaa. Xarte ei enää pystytä kierrosta voittamaan, ei kerkeä mitenkään pommille. Ja nyt sitten Snappi täällä yksinään vaan Xarteen vastassa B-saitilla. Xarte yrittää täältä vielä hakea jotain exit fragea, pudottaa sitä SMF, mitä enemmän saa aseet pois, niin sen parempi, mutta ei tuu pommiplanttia nyt Enselle tällä kierroksella. 5-2 menee Volvesi. Taas vähän huono alku nyt Enselle tähän toiseen karttaan. Mutta minkälaista ostoa sieltä nyt sitten lähdetään hakemaan? Olisiko kenties sitten suojia ja pistoolia? Joo, paitsi ilman niitä suojia, eli 2 tekkiä ja granaatteja. Nyt yritetään painaa vaan alle pommi kiinni ja sillä niinku saada itselleen vaan lisää rahaa. Nyt vasta Tabu ja Niko. Kuinka hyvin kaverit puolustaa, siitähän tässä nyt aika lailla on kyse. Minkälainen on Ensen hyökkäys sitten? Täällä ootellaan. Sinne heitetään vähän molotovia vastaan ja nyt sitten Xarte lähtee tätä ensimmäisenä heittää pommin kiinni ja saa sen myös pläntättyä ja ei Niko siinä saa edes Xarteen pudotettua. Viittä vastaan pommi saadaan kiinni, mutta nyt sitten tippuu täällä Ensen pelaajia oikealta ja vasemmalta. Enää sunnin jäljellä ja putoo, mutta ei merkitystä, koska Ensen saa pommin kiinni, sillä varmistaa $800 lisää jokaiselle pelaajalle seuraavaan kierrokseen. Ja se helpottaa kyllä tilannetta huomattavasti. Ja näin mennään 6-2. Ja sieltä heitellään Stondelle avikka ja nyt sitten taas kunnon osto Enselle. 6-2 kierros numero 9. Ja mitähän sitä sitten? Olisiko se mahdollisesti nyt sitten taas A-saitin paikka? Katsotaan. Meinaa jo. Volvesi lähtee boostista vastaan näköjään. Molotovi on kyllä sinne eessä, että ei vielä Persy sinne voinut hypätä. Ja Juho on valmiina kyllä siellä odottamassa, että jos Persy siitä haastaa. Ei osu kuitenkaan päähän tällä kertaa. Xarte sillä vähän porailee vielä tosta pellistä läpi, mutta ei löydä vielä pikkiä. Ja nyt sitten Tabu lähtee haastaa A-mainista. Xarte vastassa. Katsotaan mitä Tabu saa aikaiseksi. No, Xarte menee ihan valoon ja sieltä tulee hyvä valo kyllä tuolta midin puolelta. Ja siitä nyt sitten ammutaan boostista alempia ja alas. Nyt edetään sitten savua A-saitille 2 kappaletta. Taitaa sieltä 3 tulla jopa. Ja A-hyökkäys tässä nyt lähdetään tekemään. Persy on siinä punaisen päällä, mutta sitten joutuu pakittamaan lopulta. Ja nyt sitten Sunnu tässä Nikoa vastaan ei löydä pikkiä. 3-5 vastaan pelaa nyt sitten tässä vaiheessa Ense. Ja sieltä Stonde ja Allu enää jäljellä 2v5. Allu pudottaa sitä Nikon, mutta nyt pitäisi eissaa sitten ja ei pysty kyllä Allu tuohon mitenkään. 7-2 Volves ja pelottava hyvältä näyttää kyllä tää CT-puoli tällä hetkellä tanskalaisilla. Ja nyt vähän tuntuu, että Ense vähän turhaan pelaa A-saiti. Hidasta execute ei toi toimi silleen, että heitetään saavut puoli minuuttia ennen kuin lähdetään hyökkäämään. Toisaalta ei se myöskään toimi silleen, että menetään se ensimmäinen kaveri tuossa kierroksella. Siinä mielessä kyllä Tabulta tosi hyvä haasta sen midivalon kanssa. Että sai siitä sen avauspikin, mutta kyllä ensin hyökkäykset tosi ponnettomia tällä hetkellä. Ei vaan toimi. Nyt sitten lähdetään pelkillä pistoolisuojilla ja nyt kyllä lähdetään sitten midiin, kun ei ole mitään muuta kuin pistooleita. Miltä vaikuttais. Persy on kuitenkin valmiina tällä Zetassa ja ottaa sitä pommi Sunnilta pois ensimmäisenä. Ja hakee vielä Allua tosta. Löytääkö pikkiä? Ei ainakaan vielä. Niko pudottaa Juhon, Stonde tippuu. Ja nyt sitten enää Allu ja Xarte jäljellä. Xarte tipahtaa ja Allu. 1v5. Allu vastaan maailma. Ja SM onnistuu lopulta ottaa siinä Persyn avustuksella ton fragin. Näin 8-2. Edelleen samat lainalaisuudet tässä pätee. Tanskalaiset pelottava hyviä. Ensin hyökkäykset vähän heikompia. Terroristipuolen pelaaminen ei nyt vaan ihan toimi sillä tasolla kuin pitäisi.
Mutta katsotaan nyt sitten minkälainen hyökkäys tästä saadaan aikaiseksi. Se on tietysti aika vaikeata heittää hyviä takuja. Volvesi pelaa aika hyvää CT-puolta kuitenkin. Joku voi muuten chattiin sen verran sivistää meikäläistä, että kumman joukkueen valinta tää on. Mä en kattonut tuosta HLTV noita pikkejä niin tarkasti. Tai itse asiassa voihan mä sen kyllä kattoakin tässä samalla. Ilmeisesti siis tää on Ensen valinta tää kasse, selvä. No, kova luotto oli. SMF ja Persy pistää, täällä taas pienet bileet pystyy B-saitilla ja enää Stonde jäljellä 1v5. Ei vaan tää toimittaja hyökkäyspelaaminen. Sieltä nyt tosi hyvin pitää CPH kyllä homman hoidossa ja näin Kööpenhaminan pojat jo 9-2 johdossa 11 kierroksen jälkeen. Ja sitten mennään kierrokseen numero 12, 9-2. Juho hakee Dessulla vähän sieltä midistä, mutta ei löydä vielä pikkiä. Nyt siellä on siis tosiaan Ensillä vaan pistooli, josta samalla vastapuolella snappi osuu siihen manikattoon 16 tonnia. Ja siis nyt vaan niinku Volvesi tuhonnut viimeiset 6 kierrosta ja siellä on jäänyt koko ajan niitä kavereita henkiin. 4-5 tässä viimeisillä 3 rundilla ja no joo, yksi mies on saatu 4 viime kierroksella tuhottua, että sinänsä vähän heikkoa. Tietysti yksi pommiplanttikin siinä joku aika sitten, mutta Niko pudottaa Sunny ja ei lähde taas ihan unelmalla tää homma käyntiin, kun Allu ja Sunny molemmat menetti, mutta toisaalta nyt on taas sitten sellainen pistooli suoja tai puolisuoja osto. Xartehan pistelee 1v5 2 ensimmäistä päätä, mutta sen jälkeen loppuu kuitenkin jo siinä nyt sitten Xarteltakin tuuria, et ei ihan kaverit juokse suoraan tähtäimiin. Näin 10-2. Hyvin ammuttu, mutta ei riitä tossa tilanteessa. Ja näin 13 kierros, 3 viimeistä ensimmäiselle puoliskolle nyt sitten tästä. Ja vähän pikkuhiljaa rupeaa vaikuttaa siltä, että Ense ehkä nyt sitten ton Cobblestonen voiton jälkeen sitten kuitenkin ehkä tämän toisen kartan häviää, eli päätyy taas tasapeliin näissä Counterpit-liigan matseissa. Ja Ense, jolla siis tosiaan, onko eilisen Torpenon matsista tosiaan tasapeli ja sitten aikaisemmalta päivältä tai viime viikolta 1 tappiokin, eli toisin sanoen voittanut 1 kartan ja hävinnyt 3 ja nyt siis voittanut tänään 1 kartan ja saattaa hävitä toiseen, eli 2 tasapelillä ja 1 tappiolla nyt siis menisi näissä BO2 3 matsin jälkeen. Se ei nyt oikein tyydytä kyllä Enesen suorituksena ja onkohan jäljellä enää vain 1 vai 2 matsia ja sitten tässä ne pitäisi voittaa sitten, jos tätä ei voiteta. Jos meinaa jatkaa vielä tässä liigassa. Sinänsä vähän ikävä tilanne. Mutta joo, 5-3 vastaan mennään. Sun nyt tasoittaa vähän puutteja. Nyt sitten tippuu taas Allu ja Sun ja Stonde enää jäljellä 2v4. What can you do? Siellä on Tabu ja Persy valmiina puolustamassa tuolla A-saitilla ja pommi on tippunut tonne vähän kauemmas. 45 sekkaa kuitenkin aikaa, ei sillä ole pommilla Volvesin pelaajiikaan tällä hetkellä. Mutta nyt pitää kyllä tässä Sunnyn ehkä lähteä tuota pommia pikkuhiljaa hakemaan, jos meinataan joku hyökkäys vielä saada aikaisemmin. Käy ensin heittää kuitenkin Molotovin tonne B-saittiin kohti. Sillä yritetään lurea sieltä joku nyt sitten ehkä hakemaan. Ja Tabu on tulossa nyt sitten tänne A-mainiin. Kuulee Sunnyn, kun Sunny ottaa sitä pommia ja siitä Sunny haastaa ja menettää sen pommin myös saman tien. Stonde 1v4. Ja minkäs teet? Siitä pudottaa Persyn. Mut 10 sekkaa aikaa. Ei saa pommi enää millään kiinni. Menee siinä vaan keskelle kärähtämään. 11-2 ja viimeiset 2 rundia. Ensillä nyt enää mahdollisuus pikkasen kiillottaa ehkä kasvojaan tän ekan puoliskon osalta. Aika täydellinen CT-puoli saa tulla, että tästä enää noustaan voittoon. Mutta tietysti kaikki on mahdollista tässä pelissä. Ja nyt sitten lähdetään ilmeisesti kohti A-saittia kyllä. Stonde siinä pudottaa snappin. Hyvä fragi siinä Stondelle. Vielä 4 vastaan. Ensin pitkästä aikaa saa nyt sitten avausfragin tähän rundiin. Sitä edellisestä onkin jonkun aikaa. Siellä on lähinnä niitä vaan annettu. Yksi toisensa jälkeen niitä entryjä. Ja nyt katsotaan sitten mitä Juho saa aikaiseksi Haiveen puolelta. Niko tulee vähän hermostuneenakin sinne oikeastaan haastaa. Ei voi mitään kun Juho tulee ja ampuu selkää. Allu pudottaa myös Tabu ja näin mennään vielä 2 vastaan. Persy ja SMF enää jäljellä. Nyt sitten tästä
ei tarvi enää Volvesilta kyllä näitä aseita hakea ollenkaan pois. Kavereilla on sen verran rahaa, että pystyy ostamaan seuraavalle rundille. Nyt on vaan tärkeää, että säästettäisiin niitä itse, että saataisiin täydet granaatit. Ja nyt tossa kun Xarte räjähtää, niin meinaa sitä, että ainakin yksi kaveri joutuu ottaa vajaanosto seuraavalle kierrokselle. En tiedä, onko se sitten Xarte vai uhrautuuko joku tiimikaveri Xarten puolesta. Nyt Juho käy heittäytymässä tuohon Persyn avikan tähtäimiä. Nyt pitäisi sitten kyllä tuolta päästä Sunnykin vielä tuossa saitin takaa pois. Ja Persy ja SMF näköjään lähtee vielä hakemaan retakeä, onko näin? Kyllä. Näin on, Sunnyt lähdetään hakemaan asetta pois. Ja tietysti mitä enemmän näitä saadaan pois, niin sen parempi. Sunny kuitenkin ottaa SMF ja Persyn sitä alas. Ja näin jää ensillä 3 jää henkiin, mutta Juholle ja Xartelle joudutaan vissiin heittää sinne vähän tykkejä, kyllä. Näin on. Ja siellä nyt sitten saa ainoastaan no joo, saa siellä kyllä 3 kaveria täyden nostoja. Juhoakin oikeastaan käytännössä täyden. Xartekin saa granaatit, okei. No ei tää nyt sitten olekaan niin paha tilanne. Eli ihan ok. Ja näin mennään. 11-3. Ja nyt on sitten Allu täällä valmiina, jos joku tulee tosta vastapuusta ylös tapusiin, käy pikkasen kääntyy. Mutta ei löydä kuitenkaan pikkiä. Snappi pudottaa Xarte samaan aikaan tuolta B-saitit ja nyt siellä on sitten Snappi ja SMF valmiina. Ja SMF ottaa Stonde, Sunny ottaa kuitenkin fragin siinä Snappista. Mutta enää 2v4. Allu kärähtää ja Sunny 1v4. Nyt pitää taas eissa, jos haluaa kierrosvoiton joukkueelle. No helppo paikka. Miikka, Sunny, Kemppi nyt sitten täällä. Vaikeassa paikassa. Mitä pystyy tekemään? SMF tulee haastaa. Sunny pudottaa, mutta Nikon ei enää kerkeä siinä spreitä kääntää. Ja näin 12-3 ja äärimmäisen heikko puoliaika Enselle kyllä. Et ainoa miten olisi voinut mennä huonommin, niin jos olisi vielä onnistunut muutaman kierroksen lisää tuossa tupeksimaan. Mutta oltiin kuitenkin 3-2 ja taloudellisessa johdossa jollain tavalla, tai ainakin ihan hyvässä tilanteessa, mutta sitten niinku tässä onnistui riiteikkaamaan Volvesi ja siitä se sitten lähti. Ja näin toiseen puoliaikaan tässä ei näköjään olekaan sellaisia taukoja, kun erään toisen turnausjärjestäjän liigassa. Ja Sunny täällä Uspin kanssa. Stainless Statrak Usp, tykkään tuosta tyylistä, itselleni samanlainen. Oikein komea pyssy. Xarte täällä nyt sitten taas P2 kanssa ottaa yhden fragin. Saako vielä toisenkin siitä? Ei saa. Sunny tulee kuitenkin ja pudottaa Persiä. Ottaa Xarte sitten vielä SMF. SMF näköjään heittää bursti päällä siitä vaan Glockista pari lippaallista ohitte. Tai no joo, yhden ei kerkeä enempää ampua ohi. Juho lähtee haastaa Tapu. Tapu saa kuitenkin pommin kiinni, mutta Juho instana päähän siitä. Ja Defusen, mutta harmi, että tästä nyt kuitenkin pommiplantti tulee Volvesille. 12-4 kuitenkin ja Ense ottaa tärkeän kierroksen tähän nyt CT-puolen alkuun. Ja tästä nyt vaan sitten tää ja pari antiekoa ja asekierros ja antieko ja siitä mennään sitten eteenpäin 12-8, kun sitten tilanne on. Katsotaan. Jos ei päästä 13-8, niin sitten kyllä Ense tämän peli häviää. Ja Volvesin hyökkäys nyt sitten sellainen, että ei ole ostettu suojaa ollenkaan. Allu kyllä aika hyvin tietää, että siellä ei myöskään niitä suojia ole. Nyt ollaan Pysärin kanssa valmiina. Juholla on M4 siluversio vielä, että ei nyt ihan kauheasti ole lipasta tuohon hommaan, mutta Allulla sen sijaan Pysärissä kyllä riittää näitä kuteja. Juhohan tulee ottaa vielä enemmän vielä. 2 fragia Allulle, 2 Juholle ja 1 vielä Stondeli, joka kerkee siinä kääntämään lopulta tuohon midin puolelle ja näin. 12-5. Kierrokseen numero 18. Ja nyt sitten täällä Stonde ja Juho ottaa midi-kontrollia pikkasen. Stondella tosiaan skoutti nyt sitten tässä, kun pelataan täysiä aseet vastaan. En tiedä mikä tässä nyt oikein niin on ideana. Olisi kuitenkin saatu se avikka, mutta halutaan pelaa skoutilla. Tietää, että kaverit saa sen pommiplantin ekalla kierroksella. Tietää, että ne ei ostanut äsken. Ja silti pelataan skoutilla. En tiedä. En tosiaankaan tiedä. Nyt sitten katsotaan, mitä Allu ja Stonde saa aikaiseksi skoutilla ja Pysärillä täällä A-saitilla. Kittejä kuitenkin useammalla
pelaajalla. Eli tiedetään, että siellä kuitenkin varmaan se pommiplantti saadaan. Stonde ei osu siinä persyyn. Nyt on Allu vähän vaikeassa paikassa, että tullaan mainista haastaa. Sunnu kuitenkin pudottaa Nikon 4-4 vastaan mennään. Nyt on vielä chanssi tässä. Mutta Stonde menee nyt sen Scopesen kanssa kärähtää tonne ja Allu yksinään puolustaa nyt sitten tää A-saitti. 43 kutia oli vielä lippaassa, mutta ei kerkeä ampumaan enempää. Ja nyt sitten Xarte ja Sunny. Mitä pystyy tekemään? SMF siellä savujen takana. Eikä tuu pikkiä. Ja nyt sitten Xarte kärähtää ja Sunny yksinään. Minkäs teet? Ampuu siitä ensimmäisen. Vielä pitäisi 3 lisää niitä. SMF ja Persy jäljellä vielä tabun lisäksi. Ja ei Sunny tästä pikkiä saa lähteä. Nyt vaan sitten M4 kanssa pelastaa suojaa ja kittejä ja asetta. Ja se on ihan oikea ratkaisu. 13-5 menee Volvesi. Nyt sitten se 13 kierros annettu tässä kohtaa Volvesi. Nyt pitää ensin taas sitten voittaa seuraava. Tai muuten tää oli kyllä siinä. Varsinkin kun ensillä ei ole rahaa enää sitten sen mahdollisen kierrostappion jälkeen. Eli nyt siis kohtalohetkiä. Pakko voittaa. Sunny täällä valmiina. Ja mitähän sitten tapahtuu? A-saittiin kohti ollaan lähdössä ilmeisesti. Allu ja Juho on siellä valmiina ja nyt siis tosiaan säästetään ensin puolella. Eli Volvesi varmaan nousee siinä 14 kierroksen. Mä oletin sen 13 kierroksen maagisen seuraavan voiton nyt sit siihen, että olisi ensin tässä forsenut, mutta se on ehkä ihan fiksua, että nyt säästetään. Sillä varmaan Natu vähän puhuu järkeä myös näille pojille tuon talouden hallinnan suhteen. Persy pudottaa Sunnyn sieltä ja nyt sitten mitä Juho ja Allu tekee. Sarre kärähtää, Allu kärähtää, Juho kärähtää. Stonde 1v5. Mies ja unelma. Sieltä tulee molotov, eikä pysty tekemään mitään. Persy pudottaa ja sieltä Volvesi ottaa aika cleanesti Persylle triplat tolle kierrokselle. Nousee 21 fragiin tässä nyt 19 kierroksen jälkeen. Aika monen fragimonsteri. Sunny noussut Juhosta ohitte. Juho vähän taantunut nyt tässä toisessa kartassa. Ja Stondekaan nyt ei ole ihan samassa iskussa kuin Koplessa. Ei tämä nyt oikein niin ensin peli kauhean hyvältä on näyttänyt missään kohtaa silleen niin 1v1 kannalta ja sen fräkäämisen kannalta, mutta tietysti ilosta, että Sunny on taas löytänyt sen oman vireensä. Se oli vähän hukassa tuossa pari viikkoa sitten vielä, mutta nyt taas rupeaa homma toimimaan. Nyt katsotaan sitten mitä Sunny tekee täällä. Ei onnistu Persyisinä pudottaa, Nikokaan ei tipu Juholle ja näin mennään vielä 4 vastaan, mutta 2 kaveria on kyllä tiputettu tosi heikolle. Persylläkin itse asiassa vain 32 HP. Nyt vaan sitten pitää jonkun vähän käydä niitä midistä niittaamassa. Stonde Avikan kanssa ei ehkä paras mahdollinen on noita low HP-pelaajia vastaan. Varsinkin kun ottaa sinne granaatista oikein kunnon haukun, putoo 50 HP:seen. Ja sinne vähän valoja. Nyt siellä sitten Snappi vähän ampuu tonne trukille päin, mutta ei löydä kuitenkaan vielä pikkiä. 55 sekuntia aikaa, kyllähän tässä Volvesilla kellossa vielä sekunnit riittää tähän hommaan. Juho vähän vaihtaa vielä aggressiivisempaa kulmaa. Persy pudottaa sieltä Stondeja nyt sitten 5-3 vastaan. Ja siellä nyt enää Juho ja Allu jäljellä. Snappi ampuu Niko ja samaan aikaan sieltä vaan kärähtää Juho ja Allu. Xarte ottaa kuitenkin siinä fragin GL:stä ja siis eihän toi tosiaan tapaus samaan aikaan. Se on se KTV-laki taas. Niinpä niin. Se tapahtuu eri tavalla sillä ECS, kun se vaan niinku katkaisee hetkeksi, mutta tää ei oo kauhean hyvä tällainen, että vaan niinku räjähtää yhtäkkiä kierros loppuun ja sitten on aika varma siitä, mitä seuraavalla rundilla tapahtuu. Mutta eihän tässä mitään, Xarte urhoollisesti siellä taistelee, mutta ei riitä. 2 fragia ottaa tolle kierrokselle siinä kaikki, mitä tolle joukkueelle. Tuosta rundista jää käteen ja 15-50 matchpointtia tai mappointtia tässä Volvesille ja näin yhteen tästä taitaa ottelu loppua 2 ensimmäisen kartan jälkeen. Tai siis 2 kartan jälkeen BO2 1v1 tai 1-1 tasapeli. Näyttäisi päättyvän tämä ottelu. Kaikkien skinit ovat turvassa, siis toisin sanoen. Mikä on sinänsä aika todella omituinen tapa hoitaa vedonlyöntiä, että voi tulla tasapeli. Mutta ei kai siinä mitään, Allu täällä haastaa, ei löydä pikkiä. Sunny, Stonde ja Xarte enää jäljellä. Ai, nyt lähdetään sitten 3-4 vastaan pelkällä pistoilla ottaa retakeä tonne A-saitille ja
Tän nyt tietää kyllä miten tässä käy. Sarte ampuu Persiu kuitenkin sinne ihan suoraan nassuu tuolla Dessulla ja Stonde lähtee haastaa. Löytääkö vielä snappin? Siitä löytää, mutta Sarte kärähtää ja Stonde tippuu. 16-5 ja ei oikein nyt sitten kuitenkaan Volvesi antanut armoa nyt sitten Enselle tässä toisessa kartassa. Mutta ei kai siinä. Kiitoksia seurasta nyt sitten tämän illan osalta. Oli oikein mukavaa selostaa vaihteeksi vähän enemmänkin näitä Ensen pelejä, vaikkei nyt oikein merkittävää menestystä tullutkaan. Tietysti hienoa, että onnistui sen Koble-pelin voittamaan, mutta muuten niin ei mikään unelmapeli ollut nyt sitten Ensen kannalta. Mutta ei kai siinä. Kiitetään seurasta. Muistakaa käydä seuraamassa Twitteristä @streamit TV. Saatte vähän tietoa sieltä sitten, että milloin striimataan ja mitä striimataan. Yritetään tässä nyt tulevaisuutta ajatella vähän enemmän tätä suomalaista e-urheilua ja varsinkin siis CS striimata tätä kautta, mutta mahdollisesti myös LoLiinkin sitten suomenkielistä selostusta tulee jossain vaiheessa, ei välttämättä meikäläisen toimesta, mutta jotkut toiset rupeaa sitä selostamaan. Ei siitä nyt sitten sen enempää tässä kohtaa, mutta muistakaa seuraa Twitterissä, muistakaa Subaa YouTube-kanava, sinnekin tulee vähän uusia ilmoituksia, vähän parempaa juttua tästä Suomi CS:n selostamiskuviosta, niin tiedossa nyt sitten tässä, kunhan saadaan vaan virallisesti nimet papereihin, niin on aika iso julkistus lyödä pöytään, mutta se tulee sitten Twitterin ja YouTuben kautta. Mutta ei kai siinä, minä kiitän seurasta ja hyvää illanjatkoa, teille oli oikein hauskaa.